Sunnuntai päivää vieläkin ja Virkku pelaa innokkaasti käy peliä. Mäkin on pelissä mukana, mä en vaan pelaa. Niin kuin näkyy. Koska mulla on ruuankeko kesken, mikä Virkku haluaa sanoa. Terve. No ei, nyt ei voi. Mikä kesken. No niin, nyt se rupeaa riehumaakin vielä. Siellä on kulossa kasviksia mikroaikauunissa. Ja uunissa on kulossa valkosipulipakonkeja ja käs on pyykkipannua. Sunnuntai päivä, vedek ei toimi meillä. Meillä on joskus vesikatkos tullut yöllä. Niin. Ja koska aamuna suistus käymään kaikkea. Se on vähän sotkeen suunnitelmia. Ei tule. Ja jalka ikku markkinoilla. Eilen vähän ryypättiin, niinku toissapäivänäkin. Kiitos hyvää ystäväni Juholle. Ja saimme mennä sen auton kyydissä vähän matkaa. Kävimme Lahdessa moikkaamassa mä naisystävääni. Ja mikäs muuka? Mikäs muuka mulla on tänään tehty? Tänään viikonloppuna. Me ollaan niinku... Katsokaa, kun se oikein keskittyy pelaamista, se ei oikein onnistu puhua samaa kanssa. Ei näkee, että selvä mies ei. Ei onnistu, kun sun ukko hakataan minua pakkaan. Anna hakata. Okei, okay, mä annan, mutta ei kuole. Ei se kuole. Niin, no, mitäs muuta me ollaan tehty, mitä Paavo äsken sanoo? Täältä saunassa? No joo, siellä mulla on käytetty ja yleisesti hengailtu Kauhulassa. Niin. Kautta Lahdessa. Ja niin. Tuli muuten hieno tilanne, me oltiin Lahdessa hakee pari frendiä sieltä, niin joku muija tuli kysyä, että niinku, meettekö tonne, mikä toi? Renkomäkeen? Niin, Renkomäkeen. Että sä asuu itse Jyväskylässä, mennäkö me Renkomäkeen? Niin. Luulee, että ollaan pimeäkaksi. Ei kälkärikää. Mulla kyllä kaikki ruoka. Niin, eli me ollaan tuossa Tivolin edessä. Siinä ihan niin vaan just ajoin Jack Hoiberg oli yksi nainen. Ja se iskasti vaan mun auton takapenkille silleen, että missä on ottautumasti? No se on vähän kaepana. No, en mä uskalla tulla kenen kyytiin, jos en mä saa käydä maksamassa. Otin silleen mitään vittua. Tiedätkö, missä on Renkomäki? Joo. Sitten se on joku osoitteen, kaveri katsoi, missä on. No, ei me nyt oikein voida heittää, koska meillä on just tullut tähän oma kyyti. Et muuten kyllä, mutta nyt ei kyllä oikein kykene eikä pysty. Että semmoista meidän viikonloppuelämäämme. Mä ollaan nyt tekemään mausteita tähän ruokaa ja vähän jatketaan kuvaamista sen jälkeen, kun ruoka on syöty. Ei oo väliä. No niin, eli siinä on nyt jo ketchupit mällätty päälle ja siinä on nyt niinku pyykkipannua ja kasviksia. Mikä sanoit? Kasviksia? Arvasin. Joo. Siellä on vihreä tuossa kohtaa. Mä käs kuulee ihan kahden miehen annos, kun tekee kasviksia pyykkipannuja. Leipää ei oo ihan vielä valmis, onko luunissa. Se ihan hetkää kadottaa. Tuossa on vähän chilimausikka laitettu ja valkosipulijauhetta. Vai valkosipuli... Niin valkosipuli jokään jauhekin se oikeas olla. Niin varmaan oli enää. Vai valkosipulipippuria. En muista, anyway. Juokavana on Coca-Colaa, eli terveellisellä elämällä mennään. Suolaakin saa juoda, jos tahtoo. Ja jääkiekko on popcornia. No ei. Jääkiekko ei ole kylläkään nyt, vaikka siellä haluaa, kun se voidaan käydä varastamassa. Ei. Mutta kehä pieni arvostelu käskä. Haluan vaan syömään vähän leivät. Valkosipulipakonkin on tässä.
Ruoka on syöty. Siellä on vielä vilku yksi puolikas. Kerro mielipikäs ruoasta. Ruoka oli erittäin hyvää. Ja sitä oli riittävästi. Siinä jo kaikki. Siinä kaikki. Plus patonkin toi täyteläisen loppuvaikutuksen tähän ateriaan. Okei. Minä voisin sanoa sen verran, että ne kasvikset on semmoista pientä vivahdetta tuohon lihan keskelle. Eli se on pekkä makkarapannu, siinä on vaan perunaa, makkaraa ja jotain, vai saakka olla jotain muutakin. Niin se kasvikset on vähän semmoista vaihtuvuutta sen ruokaa. Eli se on semmoinen pienen lisämauskeen siihen makkarapannuihin ja pyrkkipannuun. Niin. Mun mielestä kasvikset oli todella hyvät tässä. Eikö se niinku kuunas peräkkäistä kaiken? Se ei ole ihan niin kuiva, se olisi ollut paljon kuivempaa ruokaa, jos ei olisi ollut kasviksia. Mm. Niin. Joo. Jotain mun piti sanoa, mutta mä en muista. Mäkää makkarapannusta? Ei. No siitäkin mun piti sanoa, mutta en tästä läksy sanoa. Kasviksista? Jännittävää se oli. Nyt ei kyllä tiedä, että se tuli mieleen. No kohti se kyllä, kun mä lopetan kuvaamisen. Niin, sitten joskus kun mä oon himassa, niin sitten se omaa tulee mieleen. Niin. Mut jos se on mennyttä, niin sitten se on mennyttä ja te ette tiedä koskaan, mitä mä ajattelin vähän aikaa. Vilkku mikä käy jännityksessä. Mm-hmm. Joo, ja niin kuin sanoit, kun ruoka oli riittävästi, molemmille riitti. Ja se on kyllä ihan mukava lisää mousteeseen kasviksi, niin mä kokeisin jo tässä. Että helppoa, laitakka. Ai niin, joo, nyt mä muistan, anteeksi keskeltä. Paavo sanoi, että se laittaa chiliä tähän. Mut noita, silleen se ei maistunut se chili. Tuli semmonen pieni jälkimaku, että siellä tää semmonen pieni polte. En tarkoita sitä biisiä, vaan semmonen polttelu. Tiedätte, mitä chilistä tulee, semmoinen. Niin, semmonen jälkipolttelu, että sika oli niin. Kyllä siellä, mutta se oli vaan vähän. Niin. Ja siitä on huolehtaa hiukan enemmänkin. Et siitä mä oon ehdottomasti -3. No mä en halua tässä kulista kasata. Niin, no ei tässä toki tullut minkään makosta. Siis sinänsä, jos... No okei, okay. Tää on nyt vähän tärkeää, mutta... jos niin kuin vertaa ravintolaruokaa, niin tää ei ollut minkään makosta, koska ravintolaruoat maistuu aina oltaan. Nää heittää sinne kaikkea suolaa ja tollaista. Mä heitin myös suolaa tänne. Niin. Mä heitin myös suolakasvia. Niin. Mulla ei oikein oo mauskeikkoa mun hyllyssä. Se on vähän... pitäis käykkää. Ja mun mielestä ruoka ei aina tarvi olla niin mausteellista. Niin. Mausteista nyt tuli oikea muoto. Anteeksi, kun puhuin paskaa äsken. Huonoa suomea. Ei. En mä kyllä tiedä, kai mä puhun ihan oikean muodon, mutta... jotain. Mut on tää parempaa kuin nää sun mikroruot. No, mikroruuat nyt on aina paskaa. Niin, ja niinkähän se syökki koko ajan. Niin, mutta toi... olisiko ollut perunamuus ja nakkikastike? Se on ainoa ruoka mikroruuat oikeasti, mikä maistuu. Kaikki muuta vittu, ne ei maistu miltään. Joo. Jos sä maistumaan ne, niin sitten pitää heittää itse sinne jotain. Täällä se keskus kyllä kähän video. Niin, piti olla arvostava video, mutta tulikin mikroruuista. Niin. Keskusta. Mä en muista enää, minkä mun teki helpommin. Patonkin. Hyvä oli! 4-5. Se pukki semmonen eräänlainen kastike. Niin. Haluatteko tietää vai kertoako Paavo? Haluatko kertoa sen vai? En. No okei. Okay. En mä kerro. Jätä sit vittu kertoa. Kerro sä. En mä kerro. Mä kerron ne. Mulla ei oo valtuuksia. No älä sit kerro. Ei muuta kuin näkemisiä. Jos se ottais viimeinen patonkis pois, ettei se kuivu siihen. Ehkäpä. Siin juu, mukavaa viikonlopun jatkoa, vaikka on tänne nyt 3, vähän ylikin. Muistakaa nauttia joka päiväskään, koskaan ei tiedä milloin se viimeinen päivä on. Aivan.